No niin, siellä on. Yksinäinen lintu seisoo siellä. Puun huipulla. Lintubongarit. Lintubongarit kuuluu. Kevään ensimmäiset tirpat. Se on tuolla. Ja siellä oli toinen. Siellä on seuraava sankari. Se oli siellä. Mutta tää on kyllä kuningas. Yksinäinen ratsastaja siellä. No nyt lähti. No niin, oi oi. Aha. Aha, no niin, ei mennyt kauhean kauas. Lähemmäs aurinkoa. Siellä on hyvä olla. No niin. Aivan mahtavaa. Hieno keli. On. Me lähdetään nyt jatkaa matkaa.